Hei, tervetuloa kaikki mukaan suomalaisen kirjakahvilaan. Tänään keskustellaan Arianan aikamatkat Robin Hoodin jäätävä plätsi -nimisestä kirjasta. Se on Jussi Lehmusveden ensimmäinen lastenkirja. Jussi Lehmusvesi on Helsingin Sanomien kulttuuritoimittaja ja kirjailija. Häneltä on kaksi aikuisten romaania tätä aiemmin tullut. Ja tänään hän on kuitenkin puhumassa täällä suomalaisen kirjakahvilassa mun kanssa tosiaan Arianan aikamatkat -nimisestä lastenkirjasarjasta, jonka ensimmäinen osa on julkaistu tänä syksynä. Tervetuloa, Jussi. Kiitos. Moi kaikille. Ja tosiaan täällä saa kommentoida, saa laittaa kysymyksiä. Me otetaan tuohon loppuun pieni semmoinen kysymysosio myöskin, että jos tulee Jussille joitakin kysymyksiä kirjasta tai mistä tahansa, tai ei välttämättä mistä tahansa muusta, mutta ainakin kirja-aiheesta, niin Jussi vastailee sitten. Just näin, hyvä. Aloitetaan, eli minkälainen tarina tämä Arianan aikamatkat Robin Hoodin jäätävä plats on? No, Ariana on semmoinen kuudesluokkalainen, juuri tuossa kirjassa 12 vuotta täyttävä nuori helsinkiläinen tyttö, ihan tavallinen koulutyttö, mutta hänellä sitten vähän hänen omaksi yllätyksekseen, niin hänen isä on kehittänyt tämmöisen pelisovelluksen, joka on tämä isän elämäntyö, joka singauttaa pelaajat ikään kuin tämmöisiin klassikkosatuihin. Ja sitten on tullutkin semmoinen vähän vaarallisempi sovellus, että kun he tässä ensimmäisessä kirjassa tuonne Sherwoodin metsään Robin Hoodin ja Iloisten Veikkojen ja Nottinghamin Sheriffin seuraa joutuu, niin siellä sitten siinä pelissä voi kuolla ihan oikeasti, että siellä on jousityyppejä, jotka jahtaa Arianaa, ja yllätyksekseen hän löytää sieltä myös luokkatoverinsa Pyryn, johon on ihastunut. Ja sitten tämä kaksikon tehtävä päästäkseen pois sieltä on tavallaan korjata tämä isän rikkoma satu. Eli siinä on isä sotkenut kuviot ja Robin Hood on isoissa ongelmissa. Siinä riittää sitten hommaa tämän rikotun sadun korjaamisessa Arianalla ja Pyryllä, eikö vaan? Joo, siinä on hommaa ja aika monenlaista käännettä, jotka yllättää tämän päähenkilön itsensäkin. No, tämä Arianan aikamatkat-sarja, niin tässä on tosiaan tämä Ariana-tyttö pääroolissa, niin mistä tämä idea sulla tähän tarinaan syntyy, ja onko Arianalla mahdollisesti jonkinnäköisiä niin kuin tosielämän esikuvia? No, se meni semmoisissa jaksoissa. Ihan ensimmäiseksi mä pystyn palauttamaan semmoisen kohdan tässä mieleen, että mun tuommoisella kohta, tai nyt jo teini-iässä siinä vaiheessa, vähän vaille teini-iässä ollut tytärni, oli ystäviä oli ollut kylässä, ja sitten sen vierailun jälkeen, mä en muista mitä mä tein, mutta se sanoi mulle, että sä oot kyllä faija tosi supernolo, tai ehkä iskä. Tytär käyttää ehkä iskää, mä käytän faijaa, mutta ja sitten mulla alkoi keskeytyä tämä tämmöinen ajatus tämmöistä Ariana ja supernolo faija. Ja sit siitä ikään kuin se lähti kehittymään, että mikä jos tämmöinen isä sotkisi tyttärensä elämän tosi täydellisesti. Ja sitten mun toinenkin lapseni, poika, joka on nyt kohta 10, niin hän koronavuonna, meillä on Kivinokassa semmoinen pikku mökki, niin vein häntä sinne ikään kuin ulkoilemaan turvallisessa koronavapaassa ympäristössä. Ja parin kaverinsa kanssa, ja he sitten rakensivat siellä tämmöistä puumajaa. Tai ei puuhun, mutta maahan, mutta puusta tehtyä majaa. Ja heillä oli jouskareita ja kaikkea semmoista. Ja siinä, kun mulla ei ihmeellisesti ollut muuta tekemistä kuin grillailla ja tämmöistä siellä, niin sitten siinä alkoi se tarina kehittyä, ja se luontevasti tuommoista kivinokkalaista arniometsästä siirtyi sitten sinne Sherwoodiin, ja siellä alkoi näkymään kaiken maailman roistoja. Et molemmat lapset on sitten ollut tässä sekä innoittajina että sitten myös niin kuin esilukijoina. No, tosi isossa osassa tämä Arianan aikamatkoja on tämä mahtava kuvitus, josta me katsotaan, jos sais tässä niin kuin näkymään, niin että
ei loista huonosti, mutta täällä siis esimerkiksi tällaista. Niin tämä on Krister Nuutisen käsialaa. Miten hän päätyi tähän kirjaan kuvittajaksi? No, kun toi ajatus tuli, niin mä aloin pohtia sitä, että että olisi kiva, jos se olisi semmoinen aika tiivis työpari siinä. Mä aloin miettiä, mä Nelosen uutisissa ollut aikoinaan töissä ja siellä oli tämmöinen Krister graafikkona, siis nyt puhutaan ajasta melkein 20 vuotta sitten. Ja me oltiin siellä varmaan yhdessä 8 vuotta ja meillä oli aina tosi hauskaa. Sitten mä en sen jälkeen pitkään aikaa Kristeriä nähnyt, mutta mä tiesin, että hän on siirtynyt ikään kuin kuvittajaksi. Jättänyt ikään kuin päivätyöt ja tehnyt lastenkirjaakin. Ja sitten tätä esimerkiksi Kramppeja ja nyrjähdyksiä sarjakuvaa piirtänyt. Ja muistin, että siinä on hyvä tyyppi ja taitava tyyppi. Ja sitten mä ihan soitin Kristerille ja kysyin, että kiinnostaako sinua tämmöinen. Ja Kristeriä kiinnosti ja sillä tiellä me sitten ollaan. Sillä tiellä ollaan tosiaan. Suomalaisen kirjakahvilassa keskustellaan Arjan aikamatkat kirjasta ja tähän sivu palkkiin tai tähän kommenttikenttään voi laittaa kysymyksiä kirjailija Jussi Lehmusvedelle, jos tulee Arjanan aikamatkasta tai muuten vaan kirjoittamisesta mieleen, niin vastaillaan niihin sitten lopussa. Mutta tässä nyt käsittelyssä oleva Robin Hoodin jäätävä plätsun tämän Arjanan aikamatkat-sarjan avaus. Minkälaisia asioita Arjanalle on luvassa tulevaisuudessa? No, kyllä se tuonne klassikkosaduissa edelleen menee, että se on oikeastaan nyt vähän niin kuin ajatus edennyt tämän ensimmäisen jälkeen siten, että minua on alkanut kiinnostaa tavallaan myös se niin kuin noiden satujen edustama arvomaailma. Että tässä on vähän Robin Hood on sillä tavoin poikkeuksellinen sankari, että hän on ikään kuin saanut tietynlaisen hermoromahduksen ja depressiossa menettänyt uskonsa tavallaan siihen omaan sankaruuteensa. Ja sitten nyt tulevassa, joka sijoittuu tuonne Pokemon maailmaan, niin siinä taas pohditaan tämmöistä niin kuin sen sadun edustamaa tämmöistä ikään kuin köyhä avuton tyttörukka ja pelastava prinssi -tematiikkaa. Että tavallaan, että paitsi että Arjana ja Pyry ja sitten myös tämä uusi tämmöinen luokkakaveri kuin Noora, niin tässä seuraavassa osassa niin niiden pitää paitsi niin kuin saada tämä satu toteutumaan ja päähenkilö elämä raiteille, niin ehkä myös sitten parantaa sitä elämää ja sitä sadun hivenen tunkkaista arvomaailmaa. Että se on kiinnostavalla tavalla niin kuin lähtenyt viemään mua siihen suuntaan. Että noi sadut on kuitenkin mulle ollut rakkaita lapsena, niin kuin Tuhannen yhden yön sadut ja semmoiset, mutta sitten se on kiinnostava nyt, kun aikuisena on lukenut niitä omille lapsilleen, niin välillähän se nostaa vähän kulmakarvoja. Et siinä on kiinnostava kohtaaminen tavallaan kahden sukupolven maailmoja ja tavallaan pohtia sitä, että minkälaiset tarinat itseen on vaikuttanut ja minkälaisia tarinoita haluaisit omille lapsilleen tai sille sukupolvelle kertoa. Tämä on tosi mielenkiintoista, koska usein just tuntuu, että näihin klassikkosatuihin kuuluu sellainen, tai niihin suhtaudutaan sillä tavalla, että ne on niin kuin erehtymättömiä tai että niihin ei ainakaan saisi kajota, mutta sä nyt ainakin kajoat oikein pelotta. Oliko sinulla sellaista oloa missään vaiheessa, että joku varmaan suutahtaa esimerkiksi? Ei, mä en pidä suutahtamista pääsääntöisesti huonona asiana, että ei tarvitse ihmisiä loukata, mutta semmoinen tietynlainen ravistelu tuossa on niin kuin ideanakin, että se on musta, en usko, että toi nyt välttämättä saa nähdä, että kuinka pyhinä niitä pidetään, että mulla on tarkoitus ehkä pysyä tässä niin kuin enemmän kuitenkin noissa ulkomaissa tarinoissa, että ei ole tarkoitus seikkailla seitsemässä veljeksessä tai tuntemattomassa sotilassa. Se on ehkä ihan turvallista ainakin näin alkuun. Mutta maailmalla on herännyt myös keskustelu sellaisesta, että pitäisikö tämmöisten vanhojen
tunkkaisia arvomaailmoja tai arvoja sisältäviin kirjoihin lintata tällainen niin kuin sisältövaroitustarra. Esimerkiksi Cambridgein yliopistossa on tällainen niin kuin projekti käynnissä, niin miten sä suhtaudut tällaiseen? Joo, niitähän on laitettu jonkun verran. No varmaan eniten tämmöisiä rodullistamiseen ja siihen liittyviä juttuja ollut tähän mennessä, mutta niitä on ehdotettu myös nimenomaan just esimerkiksi naisnäkökulmasta satuihin. En tiedä, kyllähän se tietyllä tavalla hassulta tuntui semmoinen niin kuin, tavallaan tarrojen lyöminen, mutta toisaalta pääsääntöisesti aina kun on nykyään niin kuin miettinyt jotain asiaa, joka tuntuu aluksi niin kuin hullunkuriselta tai jopa niin kuin nipottamiselta, niin sitten menee 5 vuotta, niin sitten se tuntuukin ihan luontevalta. Ja sitten ihmettelee sitä, että on vähän niin kuin, nyt on tiernapojista, niin se säätiö, joka niitä ikään kuin hallinnoi jotenkin, niin nyt antoi tämmöisen suosituksen, että Murjaanien kuninkaan naamaa ei enää maalata sillä tavoin. Mä luulen, että jonkun ajan päästä, vaikka se on tietysti aiheuttanut kaiken maailman somemyrskyä sun muuta, niin muutaman vuoden kuluttua siihen suhtaudutaan ihan järjettömänä ajatuksena, että sitä on maalattu. Että kyllähän tässä aika nopeasti mennään asioissa eteenpäin. Sitten niin kun, sit samaan aikaan, niin kun, jotta ne tärkeät asiat pysyy tärkeinä, niin toivoo, että sillä niin kun ihan läpällä ihan joka asiaan näistä kuitenkaan puututaan. Kyllä sitä kannattaa ehkä kirjastolaitoksenkin miettiä, ennen kuin punaisia tarroja sinne laittaa. Joo, no mitä sä ajattelet vielä tähän, vähän tästä samasta aiheesta, niin kun sä kuitenkin työskentelet Helsingin Sanomissa ja oot kulttuuritoimittajana, niin miten sä koet, että se tavallaan tällainen kulttuurisotien eturintamassa oleminen on vaikuttanut tähän, miten sä esimerkiksi suhtaudut näihin arvomaailmoihin tai näihin keskusteluihin? No ainakin sillä tavalla, että se on pysynyt mielessä, että kyllähän niitä tosi paljon nykyään Hesarissakin käsitellään, uutisoidaan ja analysoidaan ja kaikkea semmoista. Kyllä mun mielestä on hienoa aikaa siinä mielessä, että mä oon syntynyt vuonna 1972, mä oon kohta 50, mä tosi pitkään ajattelin, että tässä maailmassa ei tapahdu mitään. Että 60-lukulaiset ja 70-lukulaiset teki niin kuin kaiken maailman kulttuurivallankumousta. Sitten me oltiin tämmöinen niin kuin onneton lama-aikoja kokenut sukupolvi, joka ei oikein saanut mitään aikaa muuta kuin käpristy semmoiseen turvalliseen itseensä. Mutta sen jälkeen on tullut digitalisaatio ja sitten on tullut nyt kaikki tämä vähemmistöjen oikeustaistelut sun muut tosi terveellä tavalla. Ja sitten nyt on tietysti kaiken maailman koronaa ja tämmöinen niin kuin ekokriisin uudelleen ajattelu, niin ei ole enää semmoista oloa, että itse asiassa tuntuu, että viimeisen 20 vuoden aikana on tapahtunut lopultakin enemmän kuin edellisten sukupolvien aikana niin kuin 100 tai 200 vuodessa. Että jännittäviä aikoja, tosi positiivisia ja myös niin kuin toki monella tavalla ahdistavia, mutta tosi hauskaa on Hesarissa olla siellä niin kuin tavallaan katsomassa sitä aika eturivistä. En mä tiedä vastasiko tämä minkään kysymykseen, jonka mä unohdin. Vastasit, tämä oli just se vastaus, mitä haettiinkin. No, mutta tässä Arianan aikamatkoissa tosiaan ensimmäisessä kirjassa ollaan Robin Hoodin maailmassa ja toisessa kirjassa ollaan Tuhkimon maailmassa. Niin mikä on sun oma suosikki satu? No kyllä mulla se on muistaakseni viimeinen satu semmoisessa paksussa. Vanha ja yhden yön sadoissa on Sinbad, joka on musta jotenkin, sehän on rakenteelta aika kummallinen, mä oon just nyt sen lukenut, mä mietin sitä, että saisiko siitä jotakin, että se ei mene mitenkään perinteisen draaman kaaren mukaan, vaan se aina käy jossain matkalla, mutta jotain siinä on, ehkä siihen liittyen tai jotenkin, niin se on onnistu vetoavasti kertomaan ja mä just lasten kanssa katsoin myös animaation siitä, niin
Sinbad merenkulkija on tosi kiinnostava. Sitten mä muistan, että joka ehkä liippaa vähän tätä keskustelua, niin oli toi Sampo Lappalainen, jossa tämä tämmöinen samassa kirjassa, joka on sitten Topeliuksen Satu. Ja siinä on tämmöinen Lapin poika, joka matkustaa vuorelle ja sitten siellä kaikki eläimet kokoontuu sinne ja siellä on, oliko se Peikko vai Noita, joka on kutsunut ne sinne ja se on hengenvaarassa koko ajan. Siinä on aika vahva semmoinen, joka yllätti nyt, kun mä luin semmoinen aika vahva uskonnollinen vire siinä sadussa. Ja se edelleen se on hyvä satu, mutta siinä just esimerkiksi mietti sitä, että nykyään semmoista ei varmaan kirjoitettaisi. Että on niitä materiaalia tähän sarjaan, nyt on vaikka kuinka paljon, mutta se on myös hauskaa sitä, että toi tavallaan luo semmoisen fantasiakehyksen se vanha satu, josta voisit lähteä aika pitkällekin ja lähdetäänkin tuossa sarjassa. Joo, että jos ajattelee vain, että Robin Hood on tuttu, niin se ei tarkoita todellakaan, että on lukenut tai siis tietää saman tien, että mitä tässä kirjassa tapahtuu. Niin, tavallaan tuossa on hauskaa se, että tämä uusi sukupolvi pitää ensimmäisenä selvittää, että mitä tässä vanhassa sadussa on tapahtunut, että ne voi korjata sitä. Että okei, on tämmöinen niin kuin suuri jousiammuntakilpailu esimerkiksi ja tämmöistä, että kun ne tipahtaa sinne metsään, niin niillä ei ole aavistustakaan, mihin aikaan ja mihin satuun on tipahtanut. Että se on ensimmäinen tehtävä sitä tavallaan siinä pähkäillä. Joo, kyllä tässä huomaa, että vaikka itse Ysärin lapsena vielä on nämä Disney-versiot esimerkiksi Robin Hoodista ja tulevasta tuhkimusta nähnyt, niin ehkä se ei sitten enää ole sitten seuraavassa sukupolvessa niin itsestään selvää, että niitä on tuoletettu silmät pyöreänä. Niin, sehän tuossa on kiinnostavaa, että minkä version sitä tavallaan ottaa. Sekin vielä. Mutta kyllä niistä Disney-versioista on aika vaikea päästä eroon, että ne on kuitenkin niitä tutuimpia, että sit tulee todennäköisesti, jos siihen ottaa vaikka tuhkimon alkuperäisen jonkun kiinalaisversio, niin voi tulla, että eikö toi tunne koko satua. Että niistä on eri kulttuureista, sen takia ne on klassikkoja, että niissä on jotain semmoisia yleispäteviä opetuksia, jotka ottuu tosi moneen kulttuuriin. Niinpä. No sä oot kertonut, että ihan järjettömän raakoja sitten toki myös, mutta ehkä tässä niinku lähempänä ollaan sitten Disney-versioita. Se on ihan hyvä myös sellaisena niinku alleviivauksena, että näissä ei mennä mihinkään ihan raakuuksiin, että tämä on tälleen 9-vuotiaille ja siitä eteenpäin oikein niinku kelpoa viihdettä. Joo. Mutta kuten tuossa aiemminkin sanoit, niin tämän ensimmäisen kirjan tai tavallaan se ensimmäinen ajatus tuosta kirjasta oli, että olisi tämä niin kuin Ariana ja Supernova faija. Ja sä oot kertonut meidän välisessä keskustelussa aiemmin, että sä oot myös joutunut aika paljon miettimään sitä semmoista niin kuin noloutta vanhempana ja niin kuin sitä omaa suhdetta siihen nolouteen. Niin onko kaikki vanhemmat sun näkökulmasta aina loppujen lopuksi vähän noloja lastensa mielestä? Mitä sä ajattelet? No, on, mutta sitten mä oon vähän sitä tässä pohtinut, että se voi olla myös osin semmoinen itselleen rakentama jonkinlainen skeema tai rooli, että se on oikeastaan hauskaa. Mä tässä nyt tämän kirjan yhteydessä on mennyt nyt TikTokiin, joka on tähän mennessä siihen suhtautunut sillain niin kuin hivenen ylenkatsellisesti ja semmoiseksi, että tuommoista addiktiivista roskaa työntävät lapsille. Ja että se suhde on ollut siihen aika ahistava. Myös ehkä niin kuin, ja nyt kun siinä on mennyt, niin olen huomannut, että miten täynnä se on semmoista niin kuin valtavaa luovuutta. Sekä nuorilla, että sittenhän siellä on aikuisia sun muita. Ja itse asiassa kun itsellä on tuommoinen televisiotoimittajatausta, niin se videoiden tekeminen on ollut aika älyttömän hauskaa sitten. Ja siinä, että mä oon mennyt sinne ja ikään kuin pystyn tajuamaan, että mikä se koko sovellus on, ja mä oon puhunut siitä lasten kanssa, se on luonut itse asiassa
ihan uudenlaisen jutun meille, että me katsotaan niitä toistemme videoita ja se on älyttömän hauskaa ja mä todennäköisesti vähemmän olo tällä hetkellä kuin olin vielä kuukausi sitten. Et siinä mielessä se on vähän niin kuin ehkä omasta asenteestakin kiinni. Niinpä. Tämä kone alkaa taukojumppa-ohjelmaa ehdottaa mulle kesken kaiken. Ei nyt. Ehkä hetken päästä. Sä oot aikaisemmin, kuten jo tuossa alkuesittelyssä mainitsinkin, niin julkaissut kaksi aikuisille suunnattua romaania ja tämä Arianan aikamatka on ensimmäinen lastenkirja. Niin mitkä on sun mielestä merkittävämpiä eroja aikuisille ja lapsille kirjoittamisessa tai niiden välillä? Mun mielestä lapsille kirjoittaminen on paljon hauskempaa. Että se on vähän, että kyllähän sekin työtä on, mutta mä oon ajatellut, että useimmiten asioista onnistuu silloin, kun pysyy semmoinen niin kuin tekemisessä hauskuus ja tietynlainen flow-tila. Ja jos ajattelee romaaneja, niin sitä flowtaa ehkä semmoinen 10% korkeintaan. Ja tuossa se on jo reilusti yli 50, kun lapsille kirjoittaa. Että siinä niin kuin, ja jo se semmoinen niin kuin rajattomuus, että mitä tahansa voi tapahtua, niin siinä pääsee tavallaan semmoiseen omaan ainekirjoittaja Jussin maailmaan, joka kirjoitti niin kuin ainekirjoitusvihot täyteen koulussa. Ja sitten ne ei riittänytkään, koska se mielikuvitus vei. Se on niin kuin mahtava tunne. En mä sitten tiedä jotenkin. Molemmissa pystyy käsittelemään vaikeita ja tämmöisiä henkilökohtaisiakin teemoja, että ei niissä lopulta niin hirveästi ole eroa. Toki niin kun sitä täytyy miettiä niin kun lapsille kirjoittaessa aina sitä ymmärrettävyyttä ja semmoista, että mitään järkeä laittaa sinne sanoja, jotka ei esimerkiksi aukea. Niin, ja sitten taas toisaalta, jos miettii Arianan aikamatkoja, niin tässähän on sitten taas aika paljon sellaisia sanoja, mitkä ehkä aikuisille aukeaa, mikä on ihan hauska toiseen suuntaan, kun on Minecraftit ja kaikki muut tällaiset, niin, tai tavallaan se on niin ajassa kiinni noin niin, kyllä. Joo. Ilmiöt. Joo, se on omanlaista jargonia sitten. Sitäkin pitää yrittää, ettei mene liian syvälle, mutta siihen syntyy semmoista monenlaista kohtaamista. Et se, mikä sitten on vielä hauskaa, kun tässä kirjassa on yli 100 kuvaa, niin mä oon aina tykännyt siitä tavallaan kuva ja tekstin vuorovaikutuksesta ja tietynlaista montaasista ja siitä, että ne voi kertoa vähän ristikkäistä tarinaa tai olla välillä jopa ristiriidas keskenään, että sitten syntyy niinku semmoinen hauska vibaa, niin se on niinku älyttömän hauskaa ollut tässä. Ja sitten pähkäillä Kristerin kanssa ja sitten myös niinku nähdä ja yllättyä siitä, että miten ne hahmot kuvina syntyy ja herää eloon, niin se on ollut musta tosi miellyttävää. Että kyllä mä nyt ei voi sanoa, ettei koskaan, mutta tällä hetkellä mä oon ihan tyytyväinen, ei pukkaa uutta romaania niin sanottu. Okei, no mutta sehän on toisaalta tosi mahtavaa, että on myös mahdollisuus tehdä erityyppistä ja tavallaan se, mikä tuntuu nyt hyvältä ja inspiroi ainakin se 50%, niin sehän on ihan mahtavaa. Parhaimmillaan se voi olla 70 tai 90. No niin, sitten hivotaan jo aikamoisia lukemia. Minkälaista palautetta sä oot nyt tähän mennessä saanut Arianan aikamatkasta? Tähän on ollut syyskuun lopussa, syys-lokakuun taitteessahan tämä kauppoihin on ilmestynyt, niin vähän aikaa ehtinyt jo olla kriisisesti kentällä. No toi on sillain, siitä mä oon ollut tosi tyytyväinen, että paitsi että jossain blogeissa siitä tuntuu aikuislukijat tykänneen, niin sitten mun poikani kaverit on tätä paljon lukenut ja ne on tykännyt aidosti tosi paljon, että mulla oli vähän semmoinen missio, että yrittää tehdä kirja, jonka saa niin kuin esimerkiksi 9-vuotiaat pojat lukemaan. Ja siellä yksi jalkapallo seura ponnistuksen, niin vanhempi tuli kertomaan, että hän ei ole tähän mennessä saanut yhtään
kirjaa poikaansa lukemaan ja nyt se luki tämän. Ja sitten se poika oli kysynyt, että milloin tämä seuraava tulee. Ja sitten mä sanoin, että no se tulee vuoden päästä. Niin se oli sillä lailla pettymys, että ajattelin, että tehdään pari viikon välein. Tulee seuraava Ariana. Että siinä joutuu vähän odottamaan. Mutta musta se on kyllä kaunis ajatus, että pystyy pitämään tuommoista lasten lukutaitoa ja lukuharrastusta yllä. Että ja niin mä ajattelen, että kyllä sen kirjan pitää olla semmoinen, että tavallaan siinä sen täytyy olla niin seikkailullinen, että vaikka siinä on tärkeitä muita teemoja, niin se lapsi ei sitä ikään kuin käsistään laske. Joo, toipa on tosi kiva kuulla, että se on niin kuin löytänyt yleisönsä nimenomaan, että se on ihanaa tietenkin, jos vanhemmat tykkää lukea lapselleen, mutta vielä tärkeämpää, että ne lapset on siitä aidosti innoissaan. Joo. Lapsille kirjoitetaan. Joo, se on hauskaa, että niin supernolofaaja kuin onkin, niin osa niin kuin pojan kavereista jo fanittaa, että siinä pääsee ihan uudenlaiseen rooliin. Täällä suomalaisen kirjakahvilan kommenttikentässä voi tosiaan kysyä vielä, ollaan tulossa loppuun, niin ehtii. Nyt on hyvin vielä aikaa muutamalle yleisökysymykselle. Täällä on kysytty, että mikä oli suurin inspiraatio tarinaan? Suuri inspiraatio tarinaan. No tähän, kyllä mä sanoisin, että se suurin inspiraatio tähän koko sarjaan on ollut semmoinen niin kuin oman itseni ja omien lasten niin kuin sen suhteen ihmettely. Ja tavallaan se, että ei ole semmoista ilmiötä, jota ei voisi laittaa tuommoiseen lastenkirjaan. Että se on tavallaan itsellekin semmoinen vapauttava asia, että jos tulee joku ihan uusi juttu, niin se voi käsitellä siten, että sen työntää kirjaa, jää se sitten siihen lopputulokseen tai ei, mutta ainakin se puhutaan sitten niin kuin perheessä läpi, ja sitten mä oon niin kun huomattavasti paremmin tietoinen lasten elämästä. Oli se nyt sitten TikTokia tai mitä tahansa. Nyt on esimerkiksi tähän sitten jo seuraavaan kirjaan sitten taas, tää katsoo, että jääkö se, mutta on tämä Among Us, tämä tämmöinen murhaajapeli, niin siihen on päässyt tutustumaan tosi vahvasti, kun mä oon sitä pohtinut, että siinähän saattaisi olla aika hieno tämmöinen tarina, yhteen satuun niin kuin yhdistettynä tähän nykyiseen pelimaailmaan, mutta pitää katsoa. Tämä kirjojen tekeminen toisaalta on sellainen niin kuin lehtityöhön verrattuna tai mediassa olemiseen, niin sen verran hidasta, että tehtiin myös jotkut ilmiöt mennä ja vanheta tässä välissä. Joo, se on totta. Etenkin tällä hetkellä tuntuu, että kaikki niin kuin vaikka nettiin tai peleihin tai someen liittyvät ilmiöt, niin kyllä menee, ne nousee ja kuohuttaa niin kuin kovaa ja sitten ne lähtee myös. Niin, osahan ne tulee tietysti niin vauhdilla, että ne voi olla sitten jo nostalgiaa parin vuoden päästä. Totta. Lapsillekin. Totta puhut. Tähän voisi asettaa tämmöinen pieni bonuskysymys tähän loppuun vielä, joka ei niinkään liity tähän kirjaan, mutta liittyy siihen, että tasan 2 viikon päästä on jouluaatto. Niin mitäs teidän perheessä, kun on puhuttu sun lapsistakin, niin joulua odotetaan. Alatteko te olla niin kuin joulutäpinöissä? Aletaan. Toki tässä nyt niin kuin ehkä semmoinen, kun on 2 vuotta koottelu etätöissä, niin semmoinen joulu, että ollaan himassa ja perheen keskellä, niin se on ehkä kärsinyt jonkun verran inflaatiota tässä korona-aikana, mutta on täällä jo jouluvalot ja kaikkea semmoista, että odotetaan. Vaan se joka tapauksessa sitten niin kuin lepäämään ja tekee niin kuin uudenlaisia juttuja, että kyllä mä aion niin kuin, niin hauska, kun tämä kirjoittaminen onkin, niin aika lailla tuon jouluajan siltä pyhittää pois. Kyllä täytyy lomat kuitenkin olla, että pysyy se homma mielekkäänä, mutta varmasti sinne joulupukin konttiin, niin Arianan aikamatkat sopii myöskin oikein hyvin. Haluatko Jussi vielä esittää tämmöisen hyvän, että kenen lahjapakettiin sä suosittelisit Arianan aikamatkoja? Mä sanoisin, että jos tuossa on 9+ ikäsuositus, niin kyllä sitä on nyt lukenut 7-vuotiaatkin. Että kyllä mä menen sitä
takuus, ettei se hirveitä traumoja aiheuta. Kenelle tahansa, kuka nyt, mä sanoisin, että jos on lapsi tykännyt Neropatin päiväkirjasta tai maailman viimeisistä tyypeistä tai sanotaan nyt esimerkiksi noista, niin kyllä se tuostakin tykkää, että kyllä se kenen, kuka tahansa, että se tietysti on vielä hauskaa, että kun tuossa on tavallaan toi kaksi sukupolvea, niin se, että se mahdollistaa tämmöisen vanhemman ja lapsen kohtaamisen tai kenen tahansa niin kuin aikuisen ja lapsen kohtaamisen, niin se on musta niin kuin kaunis ajatus. Toki mä suosittelen ihan kenelle tahansa. Hyvä. Eli Arihan aikamatkat, Robin Hoodin jäätävä plats löytyy suomalaisista kirjakaupoista ja suomalainen.comista. Eli sieltä, jos tästä niin sanotusti vinkistä otitte vaarin, niin kannattaa lähteä kirjakaupoille. Kiitos tosi paljon Jussi Lehmusvesi, että tulit kertomaan kirjastasi ja kirjoittamisesta. Oli tosi kiva jutella. Ja kiitos kaikille, jotka tuli suomalaisen kirjakahvilaan tänään, ja oikein ihanaa viikonloppua. Hyvää joulua. Ja hyvää joulua. Niin. Moi.